Tervepä terve, tervetuloa seuraamaan videota Hatred-pelistä ja pelaan tätä ensimmäistä kertaa. No, okei, pelasin tätä vähän aikaa sitten, tai no ei vähän aikaa sitten, mutta eilen tai viime yönä oikeastaan ja oli ihan ok peli. Mä en ole tätä aloittanut pelaamaan ihan vielä kauhean vakavissa, eli mä en ole pelannut tarinaa läpi vielä oikeastaan sillä niin kuin yrittänyt, tai tarina, mikä tarina tässä pelissäkin nyt sitten lienee. Mutta en ole niinku tehtäviä kauhean tosissaan yrittänyt niinku läpäistä. Että on nyt lähinnä harjoitellut näitä. Tai totutellut tähän peliin oikeastaan nappuloita, näppäimiä ja tämmöisiä kaikkia. Ja opetella ulkoa ja mitä tässä pystyy tekemään tässä pelissä. Ja tää tosiaankin on viime vuonna julkaistu peli. Tai peli ja peli. Tää peli on, mä luokittelen tätä silti peliksi. Mä tosiaankin tätä peliä sitten pelaan. Tää ei ole todellakaan tämän näköinen. Tässä täytyy ottaa huomioon, että tätä nauhoitetaan ohjelmalla. Niin se ei ole tämän laatuinen. Ja myöskin pitäisikin ottaa huomioon, että minulla on tässä tällä hetkellä huonoimmat grafiikat, tai melkein huonoimmat. Eli tämä on low. Tänne ehkä nostan tämän Destruction Systemin vielä korkeammalle. En ole ihan varma siitä, mutta saatan nostaa sen. Tää on low, tää on none. Mä en kokenut ollenkaan tarpeelliseksi low. Ja toi on pois päältä, sitäkään mä en tarvi oikeastaan. Mun mielestäni tää kuva liikkuu ihan tarpeeksi hyvin tälleen. Ei repeile aika kauhean paljon. Ei ainakaan tossa silloin kun pelasin, ei kauheasti repeily tää kuva. Mut se, että paljon tässä nauhoituksen aikana repeilee, niin sit se on eri asia. Ja sitten resoluutio ei ole paras läheskään, eli paras on se mikä mulla tässä voi olla tässä tietokoneen näytöllä, ja mulla on nyt tässä tämmönen aika lähellä tai tänne puolessa välissä tää resoluutio luultavasti. Ainakin näistä vaihtoehdoista mitä kattelin. Ja fullscreeni tietysti. Gamma nyt saa olla mikä on defaultti, se on ihan hyvä. Peli kuitenkin on aika mustavalkoinen ja mikä tässä nyt on punaista, niin on ehkä tommoset punaista ja niistä poliisin valot, pilkkuvalot ja veri ja sellaista. Se veri on punaista sitten tietysti. Mutta joo, eiköhän se ole selitelty ja mennään peliin sitten itsessään. Että tosiaankin pelissä on tarkoitus tappaa ihmisiä ja se on tää pelin idea oikeastaan, että tapaat ihmisiä ja selviydyt, saat niin sanotusti energiaa, healthia, hitpointseja, elämäpisteitä, miksi nyt niitä kutsutaan, niin saat sitten kun tapaat niitä ihmisiä, teloitat. Eli koska tässä pelissä kuitenkin on poliiseja, mitkä ampuu sua ja sitten ne ihmiset voi ottaa niiden poliisien aseita, jos sä tapaat ne poliisit, ne voi alkaa ampumaan sua kanssa ne ihmiset, ne ihan siviilit. Mutta okei, tosiaankin kyseessä aika brutaali peli, tää ei ole niin raaka kuitenkaan nyt, koska tässä on low crafts, mutta kyllä tää silti melko raaka low huonoilla grafiikoillakin. Mennään peliin sitten oikein tällä ja mä aloitan easystä. Mä en ota mitään tutoriaalia. Ei kiitos, mä en ottanut alussakaan, enkä mä ota sitä nyttenkään. Mennään suoraan peliin, aloittaa easillä, tässä on easy, hard ja extreme näyttävästi. Ja en lähdetä sitten. Mä yritän tässä pelissä nyt päästä vähän pidemmälle niin kuin viimeksi kun mä yritin. Tässä tähtäimessä on pieni viive mulla, mutta sille ei mitään voi. Ja se tekee tässä mun pelaamisesta vähän hankalempaa. Ja näppäimet on yksinkertaiset tässä pelissä oikeastaan, että vähän muistuttaa osaa näppäimistä vähän niinku Counter-Strikeista. Vähän ihan kuin Counter-Strikea sillä pelaisi, vaikka nyt tää joka FPS-peli kuitenkaan. Ja tätä videoa ei välttämättä tarvitse katsoa, tässä ei ole mitään ihmeellistä. Ja lähdetään sitten menemään, elikkäs. Tää kuva nyt ei kauheasti repeä, niin mun mielestä. Noin, siitä tapettiin ensimmäinen. Tässä voi heittää granaatin tonne, mutta näin. Okei. Noin, siitä meni tommonen. Siinä on exit juttu, mä otan exikuten. Joo, siitä lähti äijä. Tapettiin tolleen noin. Ajatta, mutta tää on tää pelin tarkoitus. Elikkä mitä ensimmäisenä mun pitäis varmaan tehdä, niin mennä tonne paikkaan, missä on toi juomalasin kuva, rinkkilasin kuva. Siellä on yksi tehtävä.
Mistä näkikö nää? Tästä näki tää. Tässä on hyvä puoli tällä, että tällä näkee tän, nää kaikki viholliset ollaan. Myöskin niin sanotusti ne viholliset, nää poliisit. Tässä on extremityt lukuleis, 44 pitäis tappaa. Eli autista näkee nää. Eli mä saisin ensimmäisen, tai tää on mun ensimmäinen tehtävä todennäköisesti tappaa noin. Noita tommonen aikaa. Joo. 43 pitäis tappaa, mutta mä menen tonne side missioon, niin sieltä varmaan saa tota kans näitä tappoja. Okei, mä en kauheasti kattele tota tehtävätaulukkojuttua, mikä tossa onkaan, mutta jos välillä tappelee. No niin, waste the party. Tää voi potkaista, tää potkaisee tosiaankin F-stä. No ei anneta armoa, ei nyt näytä. Kiitos vaan, poliisi, sulla haulikkoa. Voi jumala, haulikkoa. Mitä mun pistooni mahtaa olla? Siinä saa varmaan poliisilta sitten. All right. Mä oon vähän huono heittämään näitä naatteja tässä, heittää kiestäni, mutta hei, terve päivää taloon. Mä en osaa oikeus heittää sitä naatteja. Tän naatin heittää niitä. Tai yhden restaurantin. Otetaan sieltä. Siellä otetaan vaan. Poliisitkin. Mä telotan, jos ei oo pakko oikeestaan. Tai no kyllä mä telotan yleensä aina. Do you really think it follows me? Varteja ei oo vielä. No mitä, ei se oo kuin poliisi. Mä aloin, tuli poliisi. That's the spirit. Ei se mitään. Jatketaan matkaa. Tää tuli tehtyä vai? Juu, tää tuli tehtyä tää. Mitä sä teet? Missä se ukkeli on? Jaa, he kuoli vai? Voi voi. Tänne täällä ei ole mitään nähtävää. 29 pitää. Moro, moro, moro. Auton sisälle pääsee kans siis. Mä en tiedä saaks muita autoja auki muuta kuin noin. Nää nää poliisiautokavat. Tai noin, ne on auki itsessään jo. Tää auton ohjaaminen tässä on vähän perseestä, mutta eipä sille mitään voi. Ajetaan tuonne seuraavaan paikkaan. Ei helvetti, tää on oikeesti hankalaa. Ja tässä kuoli aika helposti, kun jos tota jää tonne auton alle, niin siitä kuoli aika lailla nopeasti. Nyt voi sprintata tonne uuteen paikkaan. Niin sanotaan tälle, että niin pitkällä pää, niin pitkään tätä jaksaa juosta. Onko tässä joku stamina, mä en tiedä. Ravaget and Market. Eli tosiaankin täällä pitää vähän tehdä, että moro, mitä kuuluu? Moro. Ai. No joo, kun on tämmönen myös haistaa. Tätä on se. No hyvä, hyvä, hyvä. Tuli poliisit tuli paikalle ja tässä on tänne. Mä autan sua. Näytä tulla vähän tutkittuna kuitenkin. Menkää te nyt pois. Saatana. Tuota noin. Tiedän homma sitten, respawn pointti. Tollain tosiaankin. Tässä on vasen left oikeesta. Jaha. Oikeesta hiirennättäen sitä tosiaankin lähtää niin sanotusti. Eli tekee tälleen. Sitten vähän niinku tälleen voi tehdä. Vähän hienoa tällä juttuja. Ammuksia mua sieltä. Noin, siinä teille vähän. Meni panoksia kyllä, mutta oli hieno räjättä se auto. Kuka siinä piti? Joku piti telottaa siinä vai? Joo, ei näin. Joo, ei ketään telotu. Kun ei, se katosi johonkin se telotettava tyyppi sitten. Okei, jatketaan eteenpäin. Missäs täällä on tota lisää porukkaa? Tuolla on joku paikka, mihin pitää mennä. Paljon tehtävästi jäljellä 16 tappaa vielä. Ihan toitosta nyt matkan varrella, kun tuli siihen eteen. Ei ollut mun pikani. Ukkelin pitäisi automaattisesti vähän tyyli hyppää se, kun kävelee tuolla suoraan. Tosiaankin. Kuinka pitkä matka tonne on? No mä juoksen sinne. Mä en tykkää ajaa tuolla autolla, niin mä en viitti tota. Mä en viitti tota. Mitäs mä autoin? Anni on tossa sinne. Bro! Mä kyllä taas saatan heittää sen aasin näin kauan. Mä en tiedä, mitä tässä on. Ainakin poliisi.
Jahas. Vaadittas on nyt. Mitä helvettiä? Mitä pistoli haluaa? Ilmeisesti mä haluan. Ai helvetti, mä kuolen kohta, mä pakkuvais turvaa. Odottaa nyt teloitusta, se olisi, saa healthia jotain. Joo. Siellä on ukkeli tuolla vai? Mistä tuli tuolla? Mä en minkä poliisiauto haluu mennä. Tuli kyllä. Saatana. Pitää ladata välillä. Ei helvetti. Mistä tuo healthin näkyy? Onks mulla oikeesti noin paljon healthia vaan jäljellä? All right. Ensimmäinen tehtävä vielä menossa. On kolme jäljellä. Kolme ukkoa. Se poliisiasema oli ihan jännä tehtävä. Mä oon sen asti mennyt ja päässyt, mutta sit mä lopetin pelin siihen. Tätä ei pysty kai tallentamaan. Tää. Ei pysty tämän pelin tallentamaan. En mä vitti selittää. En mä vitti kertoa, mistä mä puhun. Jahas. Telotus vai? Tää on hyvä, kun tässä ei oo rekyyliä eikä mitään tämmöstä, ne voi vaan tähdätä ja ampua. Jos siis osuu. Ja tota noin, mitä sitten? Paljon jäljellä ukkelet. Yksi ihminen. Kakkonen nyt haulitko, ykkönen on tämä. Mä haluan oikinen järjestys. Noita muita naattia mulle ei varmaan ole. Nyt vaihtaa kyllä tästä rullastakin näin asemaan. No, mutta mä vitin käyttää sitä vähän hankalaa, että käyttää tätä rullaa. Okei. Tuot kartalalla ovat noin punaiset pallot, toi ihmisiä siis. Mitä kuuluu? Onneksi sitä voi ampua. Se oli tapettu sitten, se oli ensimmäinen tehtävä, oli siinä. Ei mitään tuu puhdistaa poliisin lain asema. Se oli aika jännä paikka. Sinne vois mennä vähän tommosen konekivärin kanssa. Birds of a feather oikeastaan. Die together. Aika paljon varmaan, niin. Mutta tota petä nyt toi. Toi pitästä nyt. Pistoolia ei paljon tarvita. Muuta kuin hätätilanteissa. Mä en nyt jää tappamaan teitä. Mä jatkan matkaa. Moro. Poliisiasemalle. Suorinta reittiä. Tai niin suoraan kuin pääsen ja lahtaa sitten ne porukat siellä. Mä en tuota autosta oikeesti tykkää auton käyttäjille. Kyllä niin hanurista tässä pelissä. Ja kyllä mä mieluummin menen sitten sinne juosten. Se on jännempääkin. Täytyy olla varuilla jo. Mä lähestyn pikkuhiljaa. En mä en vielä. Näin mä. Just Enkate. Aika hieno. Törkeen näköinen oli laatu. Tää ei pysty hyppää tästä yli vai? No, ei sitten. Aidan yli ainakin pystyy hyppäämään. No hyppään sitten kun vauhtia, mutta koska se poliisasema tulisi vastaan? Näyttää aika. Juu, ei tonne olla menossa. Siellä on poliisia ihan selvästi. Mua yritetään ampuakin näin. Onneksi tää on mustavalkoinen tää peli, niin haittaa vaikka. Oh my god! Niin haittaa vaikka tota vähän rikkoutustalla. No reason to go there. Mä oon aika lähellä sitä poliisasemaa, mä luun sen. Ja mä oon siellä. Sitten täytyy vaan hittää, miten mä tota. Miten mä tapaan noin sillä niinku. Siinä oli tänne talon sisällä. Mä pääsin sinne, kun mä en tehnyt näistä ovea. Kyllä oli ahdas ohi tää juuri. Pois siitä tieltä nyt saatanan patsa. Kyllä tyhjyä jääkin, mutta jaa, no ei kyllä mitään nurkista. Poliisit tulee vaan sieltä. Eli varmaan saatana on vammanen. Siitä taas otti tuossa aseen, perkele. Ottakaas! Vähän naa!
Ripperoni, se tähtäin tossa. Varmaan voisi päästää sen kasvetta, kun tästä tuntuu loppuvaa kauhean nopeasti panoksesta tästä mun konekiväristä. Mitäs on? Rikki! Saatana. Koon! Tai sit mä olen tänne vaan. Siinä on uusia uhreja. Sieltä tulee joku poliisi, se setää jo pistoolinsa kanssa yläkertaan ja asia kuolee. No, nyt se kuoli. Jatki taas matkaa. Perkele! Perkele, on tää! Saa siitä ja odottaa vähän siitä. Herra jumala, lataa tästä välillä tätä asetta. Talo, telkkari, teillä on laadukas telkkari tää. Mitä on hieman siitä? Siitä otti tolle aikaa. Lataa tässä asetta tässä välissä. Panoksia ainakin hauli, koska... Noi, tällä näkee hyvin nää viholliset. Helpottaa tämän pelin. Miten mä sitä käytän, kun ei sitä noin oikein tarvita tässä ihan pasuunia. Ilman sitäkin pärjää kyllä. Totta noin. Ei noitakaan pakko aina tappaa aseella, voi ne potkastakin vaikka kumoa jos haluaa. Mutta mä en nyt ammu näkö. Täältä ei tarvitse saada oikeesti tähän konekivääri, mikä mulla on ne panoksia oikein. Miten tää mahtaa nää panokset ottaa edes? Otakohan tänne automaattisesti? Tuolla ohjalla näyttää ainakin porukkaa olevan jonkun verran. Satana. Perkeille satana. Joo, kolme jäbää. Purification. Tossa oli, tota ei näkynyt oikein kunnolla. Kannattaa ehkä juosta johonkin muualle tänne. Onko me tehtävän suorittaneet? Ei, tää on vielä valmis. Matka jatkuu. Jossain. Leave the district! Voit tappaa. En voinut telottaa, se kuoli jo. Leave the district. Oh well. Miks tää oikeastaan oves auki? Mä en tiedä miten se sais auki. Oh well. Tähän tota sitä haulikkoa varmaan. Oliko toi pakko sen sivuun? Toi execute, toi teksti on vähän isolla tossa, toi execute. Joo, ehkä se saa pienemmäksi, tai sitten se johtuu vaan tästä resoluutiosta, mutta saa ne kokonaankin pois ne tekstit kai jos haluaa. I never thought it would be so. Jaa, tää on sit se paikka, se viemäri varmaan. Mutta ei se mitään, ei tässä mitään tälleen dadadadaa. Eiks tää oo se viemäri? Tai joku semmonen. No joo. Täytyy varmaan katsoa oikeesti tuolta asetuksesta, että saa sen. Come on, you fucking parasites. The death is waiting. Saaks sitä oikeesti niinku pienemmäks? Tossa on audio, graphics, gameplay. Tossa on, no tossa on toi tyyppi, crosshair color. Kyllä
Kyllä se joku muu, jonkun muun värin olla kuin toi valkoinen. Joku semmonen väri, mitä ei paljon ole. Toi keltainen on oikeastaan ihan hyvä, koska sitä ei ole paljon missään tota keltaista väriä. Itse asiassa, eikä tätä vaalean sinistäkään, mutta toi keltainen ehkä harvinaisi. Mä en tiedä, toi vihreä saattaa kans ihan hyvä olla. Sitäkään ei kauhean paljon oo. Tietysti kyllä tuollakin pärjää tuolla nykyisellä, mutta crosshide-tyyppi. Mikä näistäkin todellisuudessa on hienoin, tai tämmöinen hienoin, mutta paras. Aika monta vaihtoehtoa täällä kuitenkin on. Totta kai toi tämmönen perus, tämä on ihan ok. Safe execution only. Jees, no ei tietenkään. Are you drunk? Tätä mahtaa tarkoittaa are you drunk. No ei, kiitos. Subtitles. No. Ei täällä voi määritellä. Ilmeisesti se johtuu tosta, se tekstin koko riippuu tosta resoluutiosta täysin. Vähän luulisin. Eli noi kaikki kuuluu tähän peliin, no mitä tuossa näkyy. Sillain niinku, että niitä ei saa pois näemmä. Tää vihreä ihan hyvä on tällä. No ei tää nyt näy ehkä ihan vähän pieni varmaan. Mikä asia sinne maassa on? Jäin tämmösen aika pistoolle. Helkkarissa mä oon muuten vaihdannut tohon, koska ei kun mulla on tää lopussa, niin kyllä mä mieluummin otan tän aseen tästä nyt tälleen. Mä en tiedä, onks tää sitten ketään tähtää hyvä tää vihreä. Tai tää tyy, tai... Eikö tää on tämmönen niinku... Miten tää selittää sitä väriä? Tää koko ehkä... Mä en muista millään sähköä tähtää oli. Olisiko tää koko sitten parempi? Toi... Se edellinen koko. Ei kai. Toi on ihan iso, tai aika iso toi yksi tossa. Nyt tossa näkyykin toi koko valmiiksi tolleen. Äsken oli... Ei tässä mahtu olla oletuksena. Eiköhän tää ihan ok. Tämäkin. Tää vaikuttaa ihan ok. Ei tuolla tähtäimen värillä nyt niin paljon merkitystä. Se on nyt, sillä nyt vaan ei voi mitään, että tota, sitten jos tota, sitä ei näe sitä tähtäimen välillä. Täällä vihollista jossain. Ei, mutta siinä on telotettu. Mitä se mahtaa täällä suunnitella täällä? Tuo räjähtää aika varmasti. Ammutaan sitä kuitenkin. Pääseekö tonne? Saatana. Tai muuten juosta sinne. Yritin hypätä kyllä, mutta olis siellä ehkä joku... Saatana homo. Can you hear your guardian angel crying? I can. Minäkin voin kuulla. Tätä on hyvä käyttää, kun näitä tyypeitä saa näitä panoksia. Tää on kestävä. Mutta kuolette te kuitenkin. Tää on hardilla varmaan ihan mielenkiintoinen. Onkohan nääkin tehty sitä varten, että täältä saisi haettu niin sanotusti healttia. No, tapetaan nyt kuitenkin kaikki. Tavalla tai toisella. Sitä varten täällä varmaan on.
Menettääks sitä muuten panoksia siinä tossa, kun tää telottaa tällä? Ei kai. Ei. Ei menetä. Find a way! Mä haluunkin ulos täältä. Entä siveritten jälkeen vois oikeastaan lopettaa niitä sitten jo. Mä en niitä pysty sitten ehkä tallentamaan tätä peliä. Mä en tiedä, missä tää tallentus on. Mä siis just tästä tallentamista. Saatana! Kävi vähän huono tuuri, kun... Hei! Mulla oli noita respawneja. Mut ne jäi siihen toiseen paikkaan. Okei. Okay. Joo. Eiköhän tää video ollut tässä. Tää loppuikin sopivasti, koska mä en oikeastaan halunnutkin lopettaa aikaisemmin tai jo. Mutta tää loppuikin tähän sopivasti. Että kiitos kun katsoitte, ja tää on ihan ok peli. Jos tykkää, kannattaa varata hyvä kone, jos haluaa pelata maksimigraffoilla. Mulla ei ole tarpeeksi hyvä tähän, ainakaan näytön ohjain. Joten kiitos kun katsoitte ja morjesta. Gorrel kuittaa.